oikein suloisen ihanaa perjantai-iltaa sinulle. Enkelit ohjasivat mun tekemään nyt teille enkelin ohjausta tähän viikonloppuun. Älkää kysykö miksi, en tiedä. Mä vain tein niin kuin mua pyydettiin. Yes. Lähdetään katsomaan. Tässä on tullut syyspäivän tasaus. Mä en tiedä johtuuko siitä vai onko jotain muuta. Mutta katsotaan, mitä asiaa enkeleillä on meille. Eli pyydetään nämä ihanat auttajat, eli korkeimmat ylösnouseet mestarit, arkienkelit, enkelit ja jokaisen suojelusenkelin mukaan tähän tulkintaan näyttämällä rakkaudella ohjauksena tämä viikonloppu kaikkien korkeimmaksi parhaaksi. Kiitos, kiitos, kiitos. Eikö tämä oli ihan valtavan ihana energia? En tiedä. Katsotaan. Lähdetään sekoittelemaan kortteja. Otan täältä nämä kortit. Niin mä teen edelleenkin tällä Archangel Power Tarot-kortilla tämän tulkinnan. Ja mä lähden sekoittelemaan, niin katsotaan. Muistakaa vielä, hei muuten anteeksi jo, sunnuntaihin saakka, 22. päivä saakka, on mulla vielä se tulkintatarjous voimassa. Eli tulkintatarjous, mikä on vuoden loppuun saakka, ja se on vain 20 €. Ei siihen saakka ehtii varata. Mä teen sitten viikonlopun näitä varauksia, niin mä teen niitä sitten ensi viikolla, puran sitten niitä. Jos en viikonloppuna ehdi tekemään. Jos mulla annetaan aikaa, niin sitten mä teen kyllä, mutta jos tyttö on kotona, niin mä en pysty tekemään. Nyt pyydettiin lovettaan, katsotaan. Mä teen vielä näin, että varmasti on sekaisin. Noin, ja sitten lähdetään katsomaan. Otetaan heti perjantai, lauantai ja sunnuntai. Ei. Niin kaikki menee sitten samoihin energioihin. Ei tarvitse arvuutella. Jotenkin musta tuntuu, että mun pitää ottaa tää, mutta ei näitä vaan tämä tästä. Tämä. Ja nämä. Ne on siinä. Yes. Tästä tulee varmaan aika lyhkäinen. Mä en saa hömpötellä kauhean paljon. Ei se mitään. Me lähdetään ja kaikki nauttii viikonlopusta. Nyt on tulossa vielä, meille paistaa. Mä siis jotenkin katson, että koko viikonloppuna vielä aurinko. Ihanaa. Ei ole enää kyllä 20 astetta. Että on tippunut 20 astetta, mutta meillä on ollut tosi kaunis syksy. Me ollaan saatu siitä nauttia. Joo. Uusi alku. Sulle tulee uusi alku. Sä lähdet etsimään elämäsi tarkoitusta. Tai sä löydät sen, mitä sä oikeasti haluat tehdä. Ja tähän on annettu anteeksiantavaa ja rakastavaa energiaa, että sä osaat päästää menneisyydestä irti. Mutta joku uusi ovi aukeaa. Aukaiskaa se rakkaudella, koska kun sä aukaisit rakkaudella, niin sä tiedät, että se on oikea ovi ja sieltä löytyy ne sun unelmat. Tai se sun elämän tarkoitus. Miksi sä oot tullut? Tai miksi sä oot tässä hetkessä? Ja sä huomaat, kuinka paljon sä voitkaan olla kiitollinen. Ihanaa rakkaudellista aikaa perheen parissa. Tää tuli ja jotakin taloudellista menestystä. Jotain taloudellista menestystä. On tulossa. Ja sä saat jonkun aivan uskomattoman ihanan idean. Eli älä anna kenenkään keikuttaa sitä venettä, vaan tee just niin kuin susta tuntuu hyvältä. Älä anna kenenkään keikuttaa sitä venettä. Ja jos teet sopimuksia, niin tarkista tarkkaan ne kaikki pienetkin bräntit. Kyllä, uusi alku on tulossa, eli me mennään yksi syklyyn. No, johtuuko se tästä syyspäivän tasauksesta? Nyt kesä päättyy ja syksy alkaa. Mutta sä aukaiset elämässäsi uuden sivun. Ja kun se sivu aukeaa, se on vihko. Ja kun sä avaat uuden vihon, se on täysin tyhjä. Eli sä saat laittaa siihen, mitä sä haluat elämääsi. Ja mihinkä sä haluat keskittää energiasi. Keskity rakkauteen. Keskity siihen kaikkeen hyvään, niin se kaikki hyvä lisääntyy sun elämässä. Vau, tässä on alkamassa uusi jakso. Uusi sykli monelle. Kenelle tämä
Tai sitten resonoi tää enkelin ohjaus. Oi, Vili tuolla. Vili, tuppas tänne. Ota kunnia siitä, kuinka pitkälle sä oot päässyt. Ole ylpeä itsestäsi. Sä oot tehnyt hyvää työtä. Mutta muista, kokemus tekee mestarin. Eli onko jotakin uudelleenkoulutusta tai jotain lisäkoulutusta, mikä vahvistaa sitä sun ammattitaitoa. Ja taistele. Tämä on muuten 8. Menestys. Taistele sen puolesta, mihinkä sä uskot. Koska nyt energiat on kohdallaan sinun puolellasi. Eli sua ohjataan voimakkaasti eteenpäin. Ja luota siihen polkuun, mikä sulla on annettu. Äläkä anna periksi. Taistele sen puolesta, mihinkä sä uskot. Vau. Näin enkelit halusivat teitä ohjata. Eli nyt aukeaa teidän elämässä joku uusi sivu. Uusi sivu. Ja se sivu voi, tai uusi jakso, uusi sykli, mitenkä sä haluat sanoa. Mutta sä lähdet katselemaan sitä sun elämäsi tarkoitusta. Tai sitten sä oot löytänyt sen jo. Kyllä sä lähdet etsimään, tai sä löydät sen sun elämäsi tarkoituksen. Ja sulla on joku huippuhyvä idea. Niin luota siihen. Kuuntele sitä sydäntäsi. Mutta jotakin ihanaa uutta on tulossa. Vau. Kiitos, että mä sain tehdä teille tulkinnan. Tai enkelin ohjausta siis, anteeksi. Mutta muistakaa se tulkinta. Nyt mä jätän teidät rauhaan. Mä en häiritse teitä enää. Siis tänä viikonloppuna. Tai en tiedä, jos jonkin käskevät laittaa mulle taas jonkun videon. Mutta en ainakaan tänään. En mä usko, menen kohta varmaan nukkumaan. Niin mä toivon teille sydämestäni kaikille oikein ihanaa viikonloppua. Paljon iloa, rakkautta, menestystä ja ihanaa taikaa tähän teidän viikonloppuun. Moikka!